Tervehdys! Nyt ollaankin varsinaisen toivemateriaalin parissa. Kaikki aina toivoo, että tulisi pummimatskua uusilla videoilla, niin tämä video on nyt pelkkää pummimatskua. Käydään läpi tämän kauden 10 isointa virhettä, tai ainakin semmoista, mitkä mä tähän dokumentoin, ja siirrytään ensimmäisen videon pariin. Mennään ihan tuolta kauden alusta liikkeelle lähtien eteenpäin näitä, eli ollaan Portugalissa, ja siellä meillä oli tämmöinen hieno mahdollisuus, kun Helsingin suunnistajien urheilijat tästä heittäytyivät sitten kuvaamaan myös omia suorituksia ja juostiin tämmöinen 3 rastin reitti, mitä kaikki, jotka kävi juoksemassa sen, ja sitten ruvettiin katsomaan, että minkälaista suunnistusajattelua siellä itse kukin harrastaa. Ja nyt ollaan sitten siinä omassa suorituksessa. Mä kävin ihan lopuksi juoksemassa oman reitin, ja tässä nyt on vuorossa viimeinen rastiväli. Se oli kartalla, se oli 7-8 se väli, ja päätin lähteä täältä oikealta kaartamaan. Mä olin tuohon äskeiselle 7-rastillekin tehnyt aika ison virheen, en ehkä matkallisesti, mutta ajallisesti, koska täällä nuo vihreät alueet on ollut todella niin kuin hitaita tässä portugalilaisessa maastossa, ja päätin kiertää täältä oikealta tällaiselle pienelle polulle, ja mennä sitä polkua sitten tuommoisen kuviorajan reunamille, mikä on tuossa karttapalan reunassakin näkyy katkoviivalla merkattua, ja sieltä käsin sitten tarkoitus lähestyä tätä rastia. Se oli kuitenkin niin, että olisiko tämä mittakaavakin, mikä tässä kartassa taisi olla käytössä, oliko se 1:7500, niin sehän tarkoittaa, että kohteet tulee hieman nopeammin vastaan siellä maastossa, kun on tottunut, jos on juossut vaikka 1:10 tonniin kartalla. Ja tässä nyt mietiskelen vain, että mitkä oli ne kaikki syyt, mitkä aiheuttivat sitten tämänkin rastivälin heikon suoriutumisen. Toistaiseksi tilannehan menee ihan mukavasti tässä, mutta ne, jotka muistaa sen helmikuisen, oliko se maaliskuussa, kun se julkaisin sen videon, niin siitä nähtiin se, että ihan nämä HS:n kovat menijät, ihan Suomen kärkipään menijät, Topi Syrjäläinen, niin paukutti ihan suoraan tämänkin välin. Ei noita vihreitä paljon kierrelty, että nostetaan vaan vähän reittä ylemmäs ja loikitaan ketterästi sitten kaikkien piikkipuskienkin läpi mahdollisuuksien mukaan, niin kyllähän se niin vaan on, että huiput on huippuja ja sitten kuntoilijat tulee tässä perällä, eli nyt täytyy vaan ajatella aina, mikä on itselle se optimaalinen reitti. Siinäkin on sitten jonkin verran eroja, että kuinka hyvällä askeleella pystyy painamaan menemään tuolla. No, tällä välillä nyt sitten suunnitelma oli, että tätä mennään rinnettä alaspäin, niin kuin nähdään tässä. Ihan kivan näköistä maastoahan se tässä on, että kyllä tässä kelpaa edetä. Ja meillähän on nyt edellytykset ihan hyvälle rastinotollekin tässä. Poikittainen polku pitäisi tulla vastaan tuolla, ja sen jälkeen sitten pitäisi vaan leikata viistään jonkinlaista laakeapiirteistä mäkimuodon reunaa tuonne rastille, mikä on tuommoinen jyrkänne pienimuotoisen nenän päädyssä. Ja nyt tultiin tuohon polulle, ja nyt mun pitäisi sitten lähteä viistämään tuonne oikealle. Mä hieman tähyilin sinne, mutta mukavuuden halu tällä polulla juostessa vei jollain tavalla mukanaan, ja harhauduin pikkasen liian pitkään juoksemaan tätä polkua. Ja nyt mä katoin jo, että näkyykö tuolla kivi edessä. Kartan mittakaava ehkä vähän hämäs mua tässä vaiheessa. Mä jotenkin sekoitin sen tuohon aiempaan kiveen, mikä oli tuossa polun varressa, että onko se muka toi, että näyttää kyllä mun mielestä aika isolta. Sehän on tommonen ihan pienen talon kokoinen kivi tossa, ja tässä oli nyt piikkipuskia jonkin verran. Mä katsoin, että mistä mä edes pääsen sinne. No, tästä nyt varmaan päästään tähän kiven vierelle, ja edelleenkin niin mä ajattelin, että tämä on se kivi, mikä siellä polun vieressä oli, joka olisi niin kuin ollut optimaalinen lähestymisreitti tuohon rastille. Mä aloin vähän niin kuin huolestuneena pohtia tässä alitajuisesti, että onkohan toi nyt kuitenkin joku toinen kivi, että tuntui niin oudon isolta toi kivi. Ja tästä voidaan nähdä, että tässä voisi olla tämmöistä laakeata mäkimuotoa, mutta sitten samalla mä rupesin katsoa myös kompassia, ja ei toi ihan niin kuin oikealta nyt näytä tossa, että ja hervottoman kokoinen kivi tuollakin, että mikä tää nyt on, ja
Samalla kun mä katoin karttaa vähän tarkemmin, niin mä tajusin, että tuollahan on tommosia valtavia järkäleitä, tuolla missä toi mun GPS-pallura nyt tällä hetkellä on. Että nyt lähdetään vaan korjaamaan sitten suoraan sitä jyrkännerastia kohden tästä näin mäenharjan päälle ja sen jälkeen aika sillä tavalla huolettomasti lähestyin tuota rastia. Jotenkin ajattelin vaan, että kyllä se jyrkänne sieltä tulee vastaan ihan sujuvasti ja eikös tuossa edessä näytä se olevan se aukko. No se on suurin piirtein siinä aukon kulman nurkilla, että löydetäänpä täältä nyt vaan semmonen jonkinlainen väylä, mitä pitkin pääsen siihen jyrkänteen tuntumaan. Ja aika peitteisen aika niin kuin peitteessä toi oli toi maisema tässä kohtaa, ja mä en saanut ihan sitä jyrkännettä vielä niin kuin näköhavaintoa siihen. Katsoin, että onko se tässä jossain nyt sitten. Ei näkynyt niin kuin rastilippua. Ja muistaakseni Arttu vinkkasi silloin oman suorituksen jälkeen, että täällä oli vaan tosi heiveröinen naru siinä rastipisteellä. Ja ajattelin, että kyllä mä sen narun täältä tuun löytämään sitten. Katselin, että onko se tossa nyt sitten se rasti. Se olisi ollut itse asiassa tossa ehkä 15 metriä tonne oikealle, vähän tonne minne mä tähyilinkin. Mutta enhän mä vielä onnistunut sitä sit siitä havaitsemaan ja kävi niin, että ehkä tää mittakaava 1:7500 johti tähän niinku megasekoamiseen tällä välillä, että menin vielä ohi tosta rastialueesta ja katsoin, että onko tässä nyt sitten se jyrkänne. Tää on aika selkeä jyrkänteenä, mutta toihan on tosi iso muoto ja karttaankin on merkattu tuommoinen kampajyrkänne, mutta enhän mä sitä vielä niin kuin tajunnut tässä vaiheessa, että se on se kampajyrkänne homma. Tästä näin nyt sitten katoin, että onko se täällä sitten jotenkin välissä, että voiko tuo olla se siirtolohkare, jonka seinustalla on sitten toi kampajyrkänne ja kattelin, niin kuin, että voiko se olla tuolla se lippu, että tuntuu kyllä vähän niin kuin, tuntuu vähän vaikealta paikalta toi kyllä, että katellaanpa tonne alaspäin, että tonne kolonko mukaan olisi lippu laitettu, ei tuntunut todennäköiseltä ja kartassakin on jonkin verran matkaa tuohon jonkinlaiseen siirtolohkareeseen tai kivikko-symboliin, mikä tuossa rastiympyrän alapuolella on tuommoinen kolmiolla merkattu musta merkki ja ajattelin, että voiko se olla kuitenkin tässä jotenkin tässä päällä, että nyt on pakko vaan yrittää saada kiinni, että missä mä täällä sekoilen oikein. Ja nyt kun mäen muoto rupesi laskemaan tonne, niin sitten mä sainkin aika nopeasti kiinni, että nythän mä oon jo heilahtanut tänne toiselle puolelle rastiympyrää. Eli kyllä mä sanoisin, että tämä video alkoi nyt kyllä semmosesta suorituksesta, että ehkä en ole tämmöistä päässyt kokemaan sit näissä seuraavissakaan pummikoosteissa, mitä tässä tullut käymään läpi, että tässä oli kyllä niin onneton tekeminen tämän rastivälin osalta ja vielä toi aikaisemman rastinkin suorittaminen ei ollut kyllä onnistunut yhtään, että katsotaan nyt onnistunko mä rökittämään noin huonoa suoritusta näillä muilla videoilla sitten. No, nyt siirrytään sitten tonne Ahvenanmaalle. Oltiin päästy kotimaan kilpailukauden avaukseen. Siellä oli aivan uskomattoman hieno sää ensimmäisenä päivänä ja toisena päivänä sitten olikin vähän koleampi sää tässä. Ja leimataan ensin rastilla ja sitten lähdetään suorittamaan seuraavaa varsin lyhyttä väliä. Ja tässä tullaan sitten näkemään kyllä taas semmoinen ehkä varsin tyypillinen virhe tällä kaudella, mitä mä oon ehkä nyt yrittänyt pikkasen pois oppiakin itseltäni. Eli lähdin tästä nyt juoksemaan aika lailla rinteen suuntaisesti ja mulla oli ehkä vähän hieman väärä mielikuva tuohon rastipisteeseen. Mä ajattelin, että sinne pitää kavuta, mutta se olisi itse asiassa tarvinnutkin vaan laskea vähän tuota rinnettä ja senpä johdosta mä vähän päädyin ajautumaan tänne ehkä rastiväliviivan oikealle puolelle ja nyt kun mä rupean mielikuvissa katsoa, että mistä mä kapuan, tuolla edessä näyttää olevan tuommoinen pieni laakean näköinen avokallio. Onko se rasti siellä? Mulla oikeastaan se syy, minkä takia tämä virhe syntyi, oli se, että mulla ei ollut hyvää suuntakontrollia. Tämä on semmoinen, mikä tulee toistumaan nyt sitten muutamissakin näissä pummeissa. Ajauduin vähän tänne oikealle ja
uskottelin itselleni, että voisiko se olla tämän päällä se rasti jossain. Siinä oli toinenkin suunnistaja käymässä ja tuossa nyt näytti olevan jonkinlainen tommonen pieni notkelma. Mä yritin sitä nyt sovitella tuohon rastiympyrän seutuville. Ei näyttänyt kyllä yhtään samalta, missä nyt ollaan verrattuna siihen rastiympyrään. Ja tässä vähän nyt tuli pummattua. Siinä oli toinenkin suunnistaja tuli pummaamaan. Pyörittelin päätä ja havainnoin ympärille, että mistä mä voisin saada kiinni. Tässä on myös ehkä sitten semmoinen oppi kaikille muillekin, jotka tekee näitä pummeja. Sellaista suunnistajaahan ei olekaan, joka ei pummaisi joskus. Että kyllä pummi on aina, se on arkipäivää suunnistajille, sen koko vaan vaihtelee ja sitten se, että miten siitä pystyy tietyllä tavalla pääsemään takaisin raiteilleen. No, mulla meni hetki tossa, että mä tajusin, että mä olin siellä seuraavassa mäessä ja näin päästiin sitten tähän rastille. No, sitten siirrytäänkin kohta jo seuraavaan pummiin. Nyt ollaankin täällä Helsingin suunnistajien viestiharjoituksessa Porkkalan niemessä. Ja tässä on ehkä semmoinen harvinaislaatuinen pummi kyllä, minkä halusin ehdottomasti ottaa tähän mukaan. Eli tämmöinen tiivistunnelmainen keskimatkan harjoitus, jossa juostiin porukalla ja oli myös hajontarasteja. Nyt ollaan lähdetty sitten äskeiseltä kivirastilta. Lyhyt väli. Täältä pitäisi pystyä luovimaan aika lailla tämmöisessä laakeapiirteisessä rinteessä tuohon jonkinlaiselle avokallioalueelle ja sieltä pudottautua tuollaiseen pieneen kallionotkelmaan. No, tässä kävi niin, että jälleen ehkä se maaston ja kartan yhdistäminen ei onnistunutkaan niin hyvin mulla tässä. Pikkasen huono kulkusuunta. Olin hieman ajautumassa tänne oikealle puolelle. En saanut ihan tarkkaan kiinni, että missä kohtaa mä oon nyt tässä rastivälillä. Ja sieltä vielä kävi ehkä niin, että toisten suunnistajien myötävaikutuksella siinä Ville tuli tosta porhals kovaa vauhtia takaa. Ja kuvittelin, että mä lähden nyt laskeutumaan täältä kohti rastia. Mutta mä laskeudunkin jo seuraavaa rastia kohden. Ja mitä sitten seuraa? No, mennään Villen perässä tähän rastille, otetaan leima siitä. Näytti ehkä hieman oudolta toi notkelma tossa. Sen piti olla notkelma, mutta pitäkää mielessä, että mä kuitenkin suunnistan mielessäni aikaisempaa rastiväliä. Ja seuraavalle välille piti lähteä vaan ton rinteen suuntaisesti. Ja mähän lähdin ihan rinteen suuntaisesti tässä juoksemaan. Tuonne karttapalan taakse jää semmonen jyrkkä alamäki. Ja tämän piti vaan johtaa suoraan sitten rastille ja katseella nyt hain sitä pientä suota, mikä sieltä pitäisi tulla. No, suota ei nyt näkynyt ja tämä alkoi pikkuhiljaa jo menee niin kauas tämä siirtymä tässä, että aloin niin kuin epäilemään, että ei se rasti täällä oikein voi olla. Siinä kävi vielä niin, että meitä oli kanssa siinäkin 2-3, jotka tuli pummaamaan tällä samalla tavalla ja no, nyt sitten lopulta rupesin tajuamaan, että kulkusuuntakin on ihan väärä. Tässähän on kuitenkin melkein 90 asteen kulkusuuntaeroja. Sitten mä taisin oivaltaa sen, että ei hitsi, että onkohan mä tullut pitkäksi tänne jo alun perinkin, että en ole tullut tähän yhtään oikealle rastille ja nyt ei muuta kuin lähdetään korjaamaan kovaa vauhtia sitten sinne varsinaiselle oikealle rastille ja sieltä lähdetään sitten suorittamaan seuraavaa lyhyttä väliä. Tästä mun mielestä oppina kannattaa pistää mieleen se, että tämmöisillä lyhyillä väleillä aika radikaalikin lopulta pienikin sivuttaissiirtymä johti sitten siihen, että yksi rastiväli jäi väliin ja siitä sitten rupesi kehkeytymään tommonen kumulatiivinen pummi. No sitten mennäänkin sen jälkeen Finspring-kilpailuun. Nyt ollaan henkilökohtaisessa pitkän matkan kilpailussa ja lähdetään katsomaan sieltä aika alkupäästä semmoista pidempää rastiväliä. Ollaan 2-3 välillä ja täältä näin nyt sitten aika hyvin on kiivennyt tämmöistä mäkialuetta pitkin ihan tähän mäkialueen ehkäpä korkeammalle kohdalle ja
Mielestäni tässä kohtaa pitäisi olla aika hyvä tuntuma, missä kohtaa mennään. Tästähän ei pitäisi oikeastaan mitään muuta kuin mennä vaan tiukasti suunnalla, vaan rinnettä alaviistoon ja sieltä sitten pitäisi löytää toi rastipiste. Kävi kuitenkin niin, että tälläkin välillä huomataan se, että mulla ihan tässä rastin lähellä suuntakontrolli ei toimikaan niin hyvin. Ja mä lähden pikkasen hakeutumaan liikaa tonne oikealle puolelle. Tässä on myös aika kivikkoinen tää pohja ja kartaltakin sen huomataan, että tässä kohtaa on kivikkoa hieman enemmän. Siinä kohtaa, jos mä olisin tullut ihan suoraan tuohon rastille, niin ei ollut edes merkattu tuommoista kivikkokuvausta. Tästä olisi voinut ehkä vähän päätellä jo jotain, että taidanpa olla hieman liikaa täällä oikealla. Tää oli hyvin laakeapiirteinen tää rinne tässä ja se aiheutti hankaluuksia havaita, että missä kohtaa mä niin kuin tarkasti olin tässä. Nähdään hyvin, kun pää rupeaa pyörimään. Yritän havainnoida noita erilaisia kohteita, mutta en mä saa mistään oikein selkeästi kiinni. Mä arvelin, että nyt mä oon hyvin lähellä kyllä rastia ja katoin, että olisiko se tuossa vasemmalla puolella kuitenkin sitten. Lähden hieman hakeutumaan tuohon vasemmalle päin, siellä näkyy jotain muitakin suunnistajia. On ihan rastiympyrässäkin jo käytännössä nyt tai rastiympyrän reunalla. Päätän vielä lähteä tuonne rastiympyrän keskikohtaa kohden, eli tein ihan oikean korjauksen tuossa. Nyt jos mä olisin katsonut tuonne vasemmalle, mä olisin nähnyt lipun. Mutta mä en tainnut just sillä hetkellä katsoa, kun se lippu olisi ollut näkyvillä siinä. Mä hieman huonosti tähylin tuossa ja lopulta tulin siihen tulokseen, että onko mahdollista, että mä olisin kuitenkin tullut tuohon vasemmalle puolelle, että tuossa jossain tuolla edessäpäin se voisi olla se rastia. Sehän nyt jo nähdään tästä GPS-pallurasta, että kaikki liikkeet, mitkä mä teen tonne oikealle puolelle, tulee vaan lisäämään ajan hukkaa. Ja näin nyt, kun lähdin sinne suoraan kohti nelosrastia, niin tää vie vaan mua kauemmas siitä mun kolmosrastista, mikä mun pitäisi löytää tässä vaiheessa. Ei ollut helppo kyllä tässä kohtaa havaita, että missä kohtaa mä tarkalleen oon tuossa rinteessä. Ja nyt taisi olla niin, että mä näin tuossa jotain tuommoista pientä avokalliomuotoa tuolla etuvasemmalla. Ja olisiko ollut niin, että nyt mä kohta tuun tässä pysähtymään ja katson tarkemmin vielä karttaa. Että voiko olla niin, että mä nyt sitten oonkin jo täällä selkeästi nelosrastin suunnalla. Aika pitkään tuossa luin karttaa, tutkailin asiaa ja loppujen lopuksi ehkä se järki voitti tässäkin, että ei tässä oikein ollut muitakaan vaihtoehtoja. Että jos mä olisin ollut tuolla vasemmalla puolella, siinä on ehkä pikkasen enemmän kuitenkin sitä korkeusmuotoa ja erilaisia jyrkänteitä ja kohteita. Eli kyllä se ainut vaihtoehto oli, että mä olin liikaa täällä oikealla ja nyt palataan sitten lähelle sitä samaa paikkaa, missä mä jo kävin silloin alkuvaiheessa tätä pummia seisahtumassa. Ja näin täältä nyt sitten pikkuhiljaa lähestytään sitä samaa paikkaa. Tässä jossain mä taisin käydä ja no siinähän se lippukin jo näkyy. Eli oli aika pienestä kiinni, että olisin tällekin rastille sitten tullut suoraan. Tai paljon suorempaa pienemmällä pummilla. Tämän jälkeen sitten lähdetäänkin kohta katsomaan, että miten se tuolla iltarasteella se pummaaminen sujuu. Oli tuolla toukokuun alkupuolella Pirttimäessä Espoossa. Ihan mukavat iltarastit. Kävin siellä juoksemassa 5 kilometrin radan. Ja tässä ollaan menossa kutosrastille. Lähdetään tämmöistä polun mutkasta. Tarkoituksena oli mennä tämmöisen laakeamman mäen huipun. Mäen huippu näkyy tuolla etuoikealla. Nousee tommonen mäen rinne sinne, niin vähän viistää tätä mäen muotoa täältä vasemmalta puolelta. Ja kuuntelin ton alkuperäisenkin selostuksen tälle videolle ja siinä olin kuulemma ajatellut juuri kun lähden tästä polulta, että tässä on vaaran paikat, kun on tämmöistä laakeapiirteistä mäen muotoa, että
on tärkeää, että säilyttää kulkusuunnan hyvin, koska jos ei säilytä kulkusuuntaa, voi hyvin käydä niin, että ajautuu vaikka vähän liikaa tonne vasemmalle. Ja tässä itse asiassa tuli käymään juuri sillä tavalla, että mun mielikuvissani mä tulin hieman suoraviivaisemmin mäkialueen tai mäkimuodon ylitystä. Ja sitten lähdin jo kuvittelemaan sitä, että rasti olisi tässä jossain alempana, onko tässä joku jyrkänne tai muuta. Tulin tähän päälle vähän tähyilemään ja hauskasti nähdään auringon aiheuttama varjo, kun siellä Tapio pummailee. Ja tein aika nopeasti sitten päätöksen, että hetkinen, että oliko se vähän kuitenkin niin, että se voisi olla tässä oikeammalla se rasti. Tein tähän tämmöisen pienen siirtymän ja katoin, että onpa tasaisen näköinen tämä alue tossa, että kyllä se varmaan on tuolla, missä mä olin alun perinkin, että mennäänpä nyt hieman vielä tänne takaisinpäin, mistä jo tossahan mä kävin äsken seisoskelemassa, että voiko se olla täällä, ja pikkasen enemmän menin vielä tänne vasemmalle ja sitten mä rupesin kattoon kartasta, että ei, että kyllä se nyt vaan niin taitaa olla, että se rastin on kyllä melkein pakko olla siellä oikealla puolella, koska tuolla ei vaan näy mitään. Tuossa alhaalla näkyy toi mäen alaosakin jo. Ja nyt sitten tein päätöksen, että jatketaan matkaa ja juostaan vähän tonne pikkasen enemmän sinne oikealle ja sitten se rasti varmaan sieltä kyllä pitäisi tulla vastaan. Vielä en näe lippua, mutta aktiivisesti havainnoin tässä ympärille, että miltä se mäenmuoto näyttää, ja no nyt se rastilippukin tulee sitten sieltä vastaan. Siihen ihan selkeä virhe, vaikka muuten kyllä menikin ihan sujuvasti nämä iltarastit. Ja sitten ollaankin vähän ennen Jukolan viestiä, oltiin tuolla Pohjanmaalla Kauhavalla kuvailemassa noita Jukola-videoita, ja samalla reissulla sitten olin saanut kutsun, että kävin moikkaamassa vähän muutamia henkilöitä sillä, jotka oli järkkäilemässä tätä Ateno-keskimatkaa, ja tuli myös mahdollisuus käydä pieni maastotuntuman hakeminen sieltä Ateno-keskimatkan maastosta ottamassa, ja tässä ollaankin itse asiassa 1-2 rastivälillä. Lähtökohdat tälle harjoitukselle oli sellainen, että siinä oli jo tullut oltua maastossa monta kertaa viimeisen 1,5 päivän aikana, niin oli aika uupunut olo, mutta lähdin kuitenkin sitten suunnistamaan ja suorittamaan rataa. Ja tässäkin nähdään se, että nyt itse asiassa mulla liikesuunta on pikkasen kaartanut tuonne oikealle. Eli ei ollut ehkä niin hyvä suuntakontrolli, mitä olisi voinut tällä välillä toivoa. Tässä oli paljon tuommoista pientä kohdetta karttaan piirretty eri kokoista kiveä. Näitä on kyllä hyvin vaikea lukea, jos ei sitten ole ihan varma omasta sijainnista tarkasti. Ja tavoitteena oli vain nyt havaita tuommoinen pieni kalliomäki tuolla edessä, jonka sitten oikealla puolella se rasti on. Mä jotenkin kuvittelin, että mä tuun aika suoralla linjalla, ja tossa nyt näin, että on tuommoinen pieni kalliokukkula. Katoin, että onko tossa nyt sitten se rasti tämän pienen muodon takana, ja tulin tähän ja katsoin, että tuossa edes voisi olla jotain kalliomuotoa kanssa, mutta mä oonkin nyt tehnyt samaistusvirheen ja on ehkä semmoisen 50 metriä oikealla enemmän kuin mun pitäisi olla, ja tähyilen, että onko se rasti nyt sitten tässä. Ajattelin, että ollaan tässä jonkinlaisessa notkelan muodossa, ja siinä oli joku ihan minimaalisen kokoinen kivi, mitä mä kävin katsomassa, mutta eihän siinä mitään lippua ollut. No, mä päättelin väärin, että mä oon nyt rastin vasemmalla puolella, ja lähdin korjaamaan tänne oikealle puolelle. Oli hieman hankaluuksia saada kiinni, että missä kohtaa mä tarkalleen ottaen oon, ja päätin nyt sitten, että mennäänpä nyt tässä kauniina kevätpäivänä sitten vähän matkaa tänne oikealle päin, että saanko mä sieltä sitten kiinni ja tulisiko se rasti täältä sitten vastaan. Olisi ollut kyllä paljon parempi vaan pysyä paikallaan siellä ja lukea sitä karttaa hieman tarkemmin vielä muutama sekunti lisää. Ja täältä löytyikin rasti, mutta eihän se ollut edes mun rasti. Katoin koodin. Rupesin katsomaan, että
hitsiläinen, että tämä ei näytä myöskään edes kiveltä, että oliko toi kumpare, ja toi mun GPS-pallura on nyt tuolla just karttapalan oikean kulman ulkopuolella. Nyt mä palaan takaisin sieltä tuohon karttapalalle ja sain sieltä siis tuntuman siihen, että mun täytyy olla kyllä täällä oikealla ihan selkeästi ja lähdin palaamaan takaisin sitä samaa kohden, missä mä äsken olin. Se sama paikka on juuri tässä kohtaa. Tuossa on tuo pieni kivimöykky, minkä mä näin silloin ja silloin olisi pitänyt tajuta, että se rasti on ehkä 40 metriä tänne suuntaan, minne mä nyt tässä etenen tällä hetkellä. Täältä näin nyt sitten mennään reittiä eteenpäin ja kohta pitäisi melkeinpä lippukin tulla vastaan ja sieltähän se tulikin juuri oikealla paikalla, mutta itse siihen sain kunnon virheen liipastua. No, tämän jälkeen sitten, kun on Ateno-keskimatkan maastosta suoriuduttu, niin hypätäänpä sitten seuraavan pummin pariin. Tämä pummi onkin sitten sieltä Lapland O-Weekiltä, jossa juostiin 5 päivänä maastossa ja mulla oli ollut vähän sitä polvikolotusta koko kesän. Se alkoi oikeastaan sieltä juhannuksesta ja nyt sitten 4. päivänä olin päättänyt, että mä yritän pikkasen köpötellä menemään tuolla hölkkäaskeliakin ja olin itse asiassa tähän seiskarastille saakkakin päässyt aika sujuvasti. Mä olin peräti kärkisijalla siinä omassa sarjassani, missä nyt ehkä taso ei ollut mikään kauhean kova, mutta kyllä sielläkin ihan kovaa menijää oli. Pummit vaan oli ehkä vähän suurempia paikkapaikoin ja tästä nyt lähdin 7 rastilta 8 rastia kohti, jossa oli sitten toi pieni muurahaispesä rastipisteenä ja lähdin ihan suoraviivasti menemään kompassisuuntaa katsoen tässä ja tarkoitus oli löytää toi tietty taso, missä se rasti sitten olisi ja tuossa oli yksi muurahaispesä suoraan viivalla tuossa alkumatkasta ja mä luulin, että se on toi muurahaispesä, mikä on tuolla viivan oikealla puolella ja sen takia mä pikkasen korjasin mun liikesuuntaa tuolle viivan vasemmalle puolelle. Löysin mielestäni ton oikean tason tuolla ja lähdin sitten etenemään sieltä kohti rastia. Pääsin hyvin lähelle muurahaispesää. Nyt ollaan kuitenkin ehkä joku 30 metrin päässä, mutta en nähnyt lippua siinä ja pysähdyin tossa ja käänsin liikesuuntaa sitten vähän takaisinpäin. Mietiskelin, että onko mä tullut pitkäksi kuitenkin ja lähdin tekemään sitä korjausta. Sen mä jo huomaan näistä omista suorituksista, että tämä on ehkä semmoinen itse kullekin hyvä mietiskellä, että monesti kun tekee sen virheen, niin saattaa välillä kuvitella, että on tehnyt jotain liiankin radikaalia ja ne korjausliikkeen määrät saattaa olla aika suuria. Tässäkin mä oon kuitenkin, en mä nyt noin paljon olisi tullut vinoon, vaan mä tein tommosen korjausliikkeen, mikä oli pitkälti yli 100 metriä, varmaan 150 metriä melkein toi korjausliikkeen koko ja se oli aika suuri. No, tulin siellä siihen tulokseen, että kyllä mä nyt niin kuin oikealla tasolla on, että pakko se on kai vaan jatkaa vähän matkaa eteenpäin ja tuli melkeinpä samaan paikkaan, missä mä olin ollut ja lopulta sieltä se muurahaispesäkin löytyi. Valtavan iso virhe, mikä tuohon tuli aikaan. Sen jälkeen siirrytäänkin sitten Esi-Jukolaan ja tässä tulee ehkä vähän erityylinen virhe nyt tällä rastivälillä. Halusin ottaa sen tähän mukaan sen takia, koska tämä oli mun mielestä ainoa virhe, minkä mä tein tällä kaudella, mikä oli tämän tyylinen. Tämä virhe ei lopulta aiheuttanut hirveästi mulle ajanhukkaa, mutta ainekset oli paljon suurempaan. Nyt ollaan rastilla 11, Esi-Jukola keskimatkan kilpailu. Olin peräti piikkipaikalla tuossa rastilla 11 ihan hetkellisesti 40-sarjan kisassa. Ja mikä se virhe nyt oli sitten? No se virhe oli se, että lähden tästä 11 rastilta kohti rastia 12, ja te ette nyt näe tässä kartta-animaatiossa sitä, mutta se rasti 13 on suurin piirtein saman mittainen väli kuin tämä 11-12, ja te näette, kun tuo rastin viiva lähtee tuolta karttapalan yläreunassa olevalta rastilta melko samaan suuntaan kuin tämä 11-12 rastiväli. Eli mulla kävi niin, että mä jotenkin
rastilla 11 katoin, että mun pitää juosta suoraan sinne rastille 13. Ja se oli aika pitkä väli, ja siinä tarjottiin muutama eri reitinvalintavaihtoehto, mikäli se olisi ollut se oikea rastiväli. Mä päätin sitten, että mä en lähde tuolta oikealta. Se oikea toteutus olisi ollut tuolta rinnettä myöten jostain karttapalan yläreunassa näkyy tuommoinen suo. Mä olisin lähtenyt sieltä porhaltamaan. Tai sitten ihan vasen toteutus olisi ollut tuommoinen isompi kierto tästä tonne vasemmalle. Ja mä päätin kuitenkin ottaa ton suoran toteutuksen. Ja nyt kun mä puskin tämän vihreän alueen läpi tähän tielle ja aloin lukea taas tarkemmin sitä rastiväliä, niin ehkä tässä kohtaa mä nyt sitten havahduin siihen, että hetkinen, eihän mulla ole noin pitkä väli, vaan mulla on tuossa välilläkin rasti. Ja nyt mä aloin lukea sitä oikeaa väliä ja kiittelin itseäni tässä, että onneksi tajusin tämän asian, koska mulla ei lopulta syntynyt juurikaan ajanhukkaa tähän oikealle 11-12 välille, koska tätä reittiä pitkin mä olisin kuitenkin tullut. No nyt päästään sitten kanssa kyllä semmoiseen pummimateriaaliin, ollaan siellä SM-keskimatkan karsinnassa. Hyvin harvinainen ykkösväli mulle. Mä yleensä suoriudun aika hyvin näistä ykkösväleistä ja tässä juuri kirmataan nyt tähän K-pisteelle. Tästä kilpailusta ei ole edes ihan kauheasti aikaa, mutta mä päätin kuitenkin, että mä tein tähän oman selostuksen nyt sitten jälkeenpäin ja pohdiskelin aika paljon tätä myös tässä ennen tätäkin selostusta, että miten tämä nyt tälle oikein meni. Tuossa näkyy toi yksi rasti vilahti ohi. Se oli se seuraavan päivän SM-viestin rasti, missä mä kävin leimaamassa. No, mä lähdin kuitenkin porhaltamaan tätä ykkösväliä aika suoraviivaisesti. Mielikuvissa ajattelin vaan, että tosta mä nyt sitten menen tämän tiheikon läpi ja sitten liipasen ton jonkinlaisen mäen oikeaa reunaa tonne rastille päin. Ja sinänsä niin kuin suursuunnitelma oli jossain määrin kunnossa, mutta ehkä se puute sitten lopulta oli siinä, että mä en ollut katsonut hieman tarkemmin niitä kohteita ja intoa oli ehkä enemmän tässä vaiheessa kuin sitä järkeä. Paras reitti tälle välille olisi ollut mennä ihan selkeästi kiertää tuolta alempaa vielä. Kaikki nopeimmat suoritukset tehtiin sieltä. Nyt mä tulin tähän rastiväliviivan tuntumaan. Tässä oli vähän tämmöistä rikkonaisempaa mäen muotoa. Ja tämä johti siihen, että mä aloin hieman ehkä pujottelemaan sitten täällä mäkien väliköissä. Tulin tästä nyt sitten ihan rastiväliviivan vasemmalle puolelle ja nyt tapahtui tämmöinen niin kuin radikaali suunnanmuutos. Lähdin juoksemaan tämmöistä pientä notkelmaa tänne ihan poikittain rastiväliviivaan nähden ja kohta mä huomaan sen kompassista. Mä oon silleen, että hitsiläinen, että oho, mä oon aika onpas huono kulkusuunta mulla, että nyt täytyy kääntää suuntaa ja sitten aloin kääntämään sitä suuntaa ja jotenkin tässä oli niinku, mä aina niinku paasaan tästä kompassin käytöstä ja sen aktiivisuudesta, niin se kyllä jotenkin nyt oli itsellä aika huono tuossa alkuvaiheessa ja sitten kun mä tulin tämmöisen valtavan seinämän päälle, mä katsoin, että hirveä pudotus tonne alas, että onko tää mukaan nyt tää rastiväliviivan kohta, missä mä oon, että mielikuva ei ollut kyllä yhtään semmonen mulle tossa ja sitten mä rupesin katsoa, että niin, että ehkä mä oon sitten varmaan tullut tänne vasemmalle sen verran paljon, että lähdetäänpä nyt viistämään tätä rinnettä tosta ja sit mun pitäisi vaan ylittää tommonen joku pieni notkelma ja se rasti on siinä seuraavalla mäellä sillä rinteessä, että aika pahan näköinen rastipisteenä, että käydäänpä poimimassa se nyt sieltä sitten se rastilippu. Lähdin vaan porhaltaan tätä rinnettä pitkin ja tässä nähdään tämä niin toinen virhe, että vaikka mä olin tehnyt tietynlaisen ajautumisen tossa, niin mä en tarpeeksi voimakkaasti hallinnut sitä mun virheen korjausta, vaan mä vedin tätä rinnettä pitkin, mutta en laskenut tarpeeksi ja tulin ihan tosi paljon tänne oikealle. Juoksin ihan poikittain rastiväliviivaan nähden taas ja sitten mä rupesin katsomaan, että tää näyttää vähän oudolta, että mielikuvissani mä yritin katsoa tuossa, että onko tuossa edessä se mäki jossain ja tuossa näyttää niin kuin, että jotenkin tuntuu, että mä olin niin kuin menettänyt kaiken suunnistamisen taidon. Tuolla vielä meni tosiaan samassa karsintaryhmässä
juokseva Mika Rautanen porhas tuolla ja siinä hetkessä mä vielä muistin, että Mika oli toisessa karsintaryhmässä, että mä en jos mä olisin muistanut, että Mika olisi ollut samassa kuin minä, Mika lähti 2 minuuttia mun perään muistaakseni, niin mä olisin varmaan voinut juosta hänen perään vaan tossa ja hän olisi voinut pistää mut raiteille sitten tuolla rastivälillä. No, yhtä kaikki mä jäin tässä mietiskelemään, että mikäs tää oikein tää paikka tässä nyt onkaan ja tässäkin oli tämmönen ihmeellinen ojanotkelma. Mä rupesin katsoa, että no kyllähän siinä on toi ojanotkelma, mutta se näytti niin oudolta ja sitten mä tajusin, että mä oon varmaan vaan täällä oikealla niin paljon, että mennään tästä ja tossa oli toinen rasti. Satuin tunnistamaan sen koodin, kun mä olin kattonut lähdössä toisen karsintaryhmän ykkösrasti, joka oli itse asiassa toi näköjään. Niin mä sitten päättelin, että toi kivi, eihän tuossa kartalla muita kiviä olekaan tuon mun oman rastikiven lisäksi, niin sain siitä nyt tarkan sijainnitiedon sitten ja lähdin sitten palauttelemaan itseäni suunnistuksen ihmeelliseen maailmaan, eli yritin nyt saada vaan itseäni takaisin oikeasti siihen hallittuun suorittamiseen. Oli niin kauheata menoa tuossa tällä välillä, että tämä menee kyllä ehkä siihen vuoden top 3 kategoriaan. Sanoisin, että se Portugalin sekoilu, se oli aika paha. Tämäkin oli kyllä aika paha mun mielestä. No, katsotaan mitä muuta me vielä löydetään täältä. Mikä on meidän seuraava? No, tässä ollaankin jo ihan loppupuolella näissä materiaaleissa, eli vielä on jäljellä toi seuranmestaruus yökilpailu. Se olikin tässä ihan kauden lopulla kanssa ja yösuunnistusta ollaan tekemässä tämmöistä pidempää rastiväliä täällä aika miellyttävissä Nuuksion ylänkömaastoissa. Tässä rastivälissä oli kuitenkin jotain semmoista outoa. Mulla oli suuria hankaluuksia yhdistää maastoa ja karttaa toisiinsa tämän rastivälin loppupuolella. Mä en oikein vieläkään tiedä, että pitäisi ehkä melkein käydä päivällä juoksemassa tuolla ja katsomassa, että oliko siinä oikeasti jotain outoa vai minkä takia sitten tämmöinen virhe pääsee syntymään, mikä me kohta nähdään. Tässä kohtaa kuitenkin pystyin vielä tiedostamaan, missä ollaan. Ollaan tuommoisen laajemman mäkialueen ihan korkeimmilla kohdilla. Siinä oli tuommoinen vastakkaisia jyrkänteitä. Pystyin ne siitä havaitsemaan. Mutta sen jälkeen, nyt alkaa se kiinnostavin vaihe. Mulla oli ehkä mielikuvissa ajattelin, että taas aika avointa. Tuo vähän matkaa edessä mennään alaspäin. Ja sieltä pitäisi sitten tulla seuraavan mäen reunama sitten jonkinlaisen pienen suonotkelman jälkeen. Mutta tässä mä jouduin pysähtelemään. Mä olin aivan... Tää ei jotenkin vastannut mulla omia mielikuvia tää maisema. Tää oli yllättävän puustoista tämmöistä isompaa metsikköä ja kyllähän se niin onkin tuossa kartalla. Se on valkoisella merkattua, mutta jotenkin se vaan tuntui siltä, että tää mäen rinne, se näytti paljon suuremmalta, mitä mä olin jotenkin ajatellut tossa ja sen takia joudun tekemään tämmöisiä selkeitä pysähdyksiä. Mutta kun mä en oikein ollut ihan varma, että mikä muukaan tää voi olla, niin sitten oli vaan pakko mennä kompassisuunnalla eteenpäin. Kyllä mä sanon, että kompassi on todella hyvä turva tämmöisessä yösuunnistuksessa. Jos ei sitä ole, niin siitä kyllä helposti saattaa sitten kehkeytyä kaikenlaista muuta seikkailua, jos sitten varsinkin kadottaa sen suuntavaiston jossain vaiheessa. Taas tullaan pysähdykseen. Katoin, että tuossa on tommonen tasainen alue. Niin kuin kartassakin on tämä pieni suonotkelma. Mutta tämä näytti jotenkin semmoiselta paljon suuremmalta mun mielestä. Mä katsoin tuota karttaa, että tuommoinen pieni suonotkelma, niin mun mielikuvista oli jonkinlaisen mäen päällä avokallioiden välissä semmoinen pikkunen suojuotti tai suonotkelma. Mutta täällä oli tämmöistä oikein isoa puustoa, joka voi olla semmoisen kuin mäkien välikössä oikein. Ja se sai mut hämääntymään kovasti, että voinko mä oikeasti olla tässä ihan oikealla reitillä. Ja kyllähän mä oon tässä ihan oikealla reitillä. Mä oon nyt tulossa rastiympyrään tässä. Ja rasti on tossa muutaman 10 metrin päässä etuvasemmalla. Mutta kuinkas käykään? Se pitkään jatkunut epävarmuus. Ja ehkä vielä sitten taas se, että edessä näkyy toinen valo.
toisilla suunnistajilla on kyllä aika merkittävä vaikutus monesti pummeihin. Ne monissa tapauksissa voi pelastaa ja toisaalta sitten voi joskus taas altistaa niille virheille. Ja tässä tapauksessa tämä oli tämmöinen oikein perhepiirin pummi, koska otsalampun kanssa tuossa pummaamassa oli myös vaimoni Tiina. Ja vaihdettiin vähän tuossa koodeja. Okei, meillä on sama rasti. Tiina oli jo tuossa pikkasen ehtinyt pummata. Nythän mä oon Tiinan kanssa tuossa ihan niin kuin rastiympyrässä, ihan rastin vieressä. Rasti on tuossa niin kuin suoraan selän takana vasemmalla ehkä joku 40-30 metriä, eli tosi lähellä. Ja johtuen ehkä siitä, että mulla oli ollut niin kuin suuri epävarmuus tosi pitkään tässä siihen omaan suunnistamiseen, niin sitten ei välttämättä tehnyt ehkä sitä niin järkevintä valintaa. No ehkä se yksi järkevä juttu oli se, että yrittää mennä vähän vaikka ylämäkeen. Yrittää katsoa, että missä on vähän avoimempia paikkoja tai semmoisia kohteita, mitä voisi olla helpompi sijoittaa siihen kartalle. Ja tässä näin nyt sitten yritän vähän tähyillä tuota karttaa ja karttaan oikeinpäin. Kompassi laitetaan siihen viereen ja näyttää siltä, että tässä nyt kuitenkin jollain tavalla ollaan oikealla seutuvilla. Tuolla näkyy muitakin suunnistajia. Onko niistä mitään iloa tässä vaiheessa? Sitä en ollut varma vielä tässä vaiheessa. Nyt mäki näyttää taas laskevan, että voisiko se rasti olla tuolla alempana. Tässä on aina riski, että sitten kun jollain tavalla kadottaa tuntuman siihen omaan sijaintiin, niin meno muuttuu semmoiseksi päättömäksi sinkoiluksi. Lähdetään vaan etenemään tuolla maastossa ja mennään sinne, missä on muitakin, että ne varmaan tietää tosi hyvin, missä ollaan, ja ne ehkä varmaan tietää juuri, että missä se mun oma rasti on. No, kuinka todennäköistä se on? Yleensä silloin vaan ne virheet saattaa kasvaa. Eli kyllä paras suunnitelma aina, kun tulee pummi, on se, että yrittää ehkä vähän jäljittää sitä, että mitä kautta on tullut ja missä voisi olla. Ja sitten havaita semmoisia kohteita, mitkä pystyy sijoittamaan tuohon kartalle. Ja nyt mä näin ton mäen päällystän. Mä näin, että tuossa oli semmoinen jyrkänne tuolla mäen sivulla. Mä sain siitä tarkan tiedon, että tämä sijaitsee mun oman kutosrastin pohjoispuolella. Nyt ei muuta kuin lähdetään sitten sinne. Näin, mutta kyllä se sieltä se rasti sitten toivon mukaan kohta kaivetaan esille. Ja tässä nyt tuli 10 tämmöistä isompaa pummia tältä kaudelta. Kyllä tässä nyt itse kukin varmaan sai jotain ajatuksia omiinkin pummeihin ja voi sitten yrittää välttää vastaavanlaisia virheitä. Mutta ei muuta kuin nyt sitten kiitokset taas videon katselusta ja laitetaan tähän loppuun vielä yhteistyökumppaneilta vähän noita alekoodeja tietoon, niin jos vaikka otsalampun hankinta on esimerkiksi tiedossa tässä, kun syksyn illat pimenee, niin käyttäkääpä sitä hyödyksi, niin silläkin tavalla saatte vähän tuettua kanavaa. Palataan taas asiaan. Moi moi!